Jos maailmassa ei ois nuoruutta, eikä ollenkaan lenkkitossuja, niin mielen rauhani ois mitä syvin ja elämässäni kaikki hyvin. Olen parhaimmillani keittiössä ja lasten kasvatus kiinnostaa. Etenkin kurinpitotilanteet, joissa voin tenavia komentaa. Nuoruus ei oo yhtään kivaa, nuorison vaate puristaa. Nuoruus ei oo yhtään kivaa, sehän on ihan kamalaa. Kamalaa, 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 niin kamalaa. Jos maailmassa ei ois venloja, eikä chilla vähän juttuja, Nelli ois vieläkin mun kaveri, ja kaikki ois niinku ennenkin. Musta tuli harmiton himpula, ja Pelle ja Urpo ja Rimpula.